Seuraava vieraamme on Ukrainan puolesta sotinut vapaaehtoistaistelija. Hän oli viime keväänä ja kesänä lähes 4 kuukauden ajan pysäyttämässä Venäjän laitonta offensiivia. Hän on suomalainen reservin luutnantti Ralf Sirén. Oikein lämpimästi tervetuloa, Ralf, tähän. Joo. Vaikka tuon kesken. Haluaisit sanoa jotain aluksi? Joo, kiitos ja mukava päästä tänne kertomaan teille kaikille. Ja tosiaan halusin kiittää koko Suomen kansaa kaikesta tuesta, mitä meille vapaaehtoistaistelijoille on annettu, rahallista ja välineellistä tukea. Että siitä on ollut paljon apua ja meillä on vielä paljon porukkaa eturintamalla, jotka hyötyy siitä. Hyvä. Ralf, olit vuosi sitten kemianteollisuuden kehityspäällikön työtehtävissä Hollannissa. Sait kuulla aamulla 24. helmikuuta shokkiuutisen Venäjän käynnistämästä suurhyökkäyksestä Ukrainaan. Kerro niistä tunteista, jotka saivat sinut tekemään päätöksen lähteä vapaaehtoisena puolustamaan Ukrainaa. No, suurin syy oli oikeastaan turhautuminen siihen, että päättäjät ei kyennyt siinä ajassa oikein tekemään mitään päätöksiä, että oli paljon puhetta ja tuomitsemista, mutta mitään ei näyttänyt tapahtuvan ja Venäjä jatkuvaa etenemistä alueella. Ja mä olin itse seurannut tuota tilannetta jo yli 10 vuotta Venäjän kehitystä ja nyt sattuu olemaan semmoinen tilanne, että moraalisesti ei pystynyt vaan seisoa vierestä, että jos hyvät ihmiset ei tee mitään pahuuden pysäyttämiseksi, niin sitten se pahuus leviää. Neuvottelitko sä päätöksestä tai informoitko päätöksestäsi sun läheisiä? En oikeastaan. Mä tosiaan asuin Hollannissa silloin ja mä lensin suoraan Puolaan ja sieltä junalla Ukrainan rajalle. Ja rajaa ylittäessä niin mä sitten soitin perheelle ja kirjoitin viestit jokaiselle. Ja mä tiedän kyllä sen, että jos mä olisin lentänyt Suomen kautta ja sitten sinne, niin en mä todennäköisesti olisi kyennyt siihen, koska mä olisin nähnyt äidin tuskan siinä. Kuinka pitkään pestiin sä niin kuin henkisesti varauduit silloin, kun sä lähdit? Mä olin valmistautunut noin 2 kuukauden pestiin, mutta olin myös henkisesti valmistautunut vähän pidempään. Että en olisi uskonut kyllä, että se sota kestää näin kauan. Kyllä, eipä moni muukaan. Sinä saavuit Ukrainaan maaliskuussa, kun Ukrainan armeija yritti järjestäytyä Venäjän hyökkäyksen alla. Tilanne oli aluksi kaoottinen, varsinkin vierastaistelijoiden kannalta, sillä Venäjä iski 13. maaliskuuta 30 ohjuksella aivan Puolan rajan tuntumassa sijaitsevaan Javovirin sotilastukikohtaan. Ralf, teidät oli koottu sinne saamaan koulutusta, mutta saitte heti aivan karmean tulikasteen. Kertoisitko niistä ohjusten voimasta ja niiden aiheuttamista tuhoista? Joo, se oli kyllä aika raju herätys aamu 5. Niissä ohjuksissa on noin 500 kilon räjähdelataus ja mä heräsin pamahdukseen. Mä sanon kaikille, että toi oli pommi, meillä oli ollut vääriä hälytyksiä aiemmin ja sitten se vartija juosi sisään ja huusi trivoga, joka tarkoittaa hälytystä. Ja lähdettiin juoksemaan ulos ja liekkejä oli joka paikassa ja sen jälkeen tuli toinen ohjus suoraan pään yli ja räjähti 70 metrin päässä ja sitten siinä ihmiset siis lentää siinä. Se tuntuu siltä, kun sä juoksisit seinää päin. Ja jotkut lensi ihan pitkiä matkoja ja kiviä satoja. Mä olin vaan pienessä pallossa lattialla siellä. Ja sitten sen jälkeen mä lähdin itse juoksemaan vieraseen metsään ja mulla sattui olemaan niin, että kaikki ohjukset tuli just sieltä suunnasta niin kuin mun yli, jotka iski siihen tukikohtaan. Et mä olin tukikohdan reunassa. Et se oli aika pelottava tilanne. Sitten ne osui vielä meidän ammusvarastoihin, jotka syttyi palamaan ja räjähteli, niin räjähdyksiä ja tulitusta kuului useasta eri suunnasta. Ja vaikka sä makaisit maassa ja se pamahtaa kilometrin päässä se ohjus, niin se maa tärähtää ihan kunnolla.
Yksi ohjus mä kävin mittaamassa, niin 12 vai 13 metriä oli kraatterin leveys ja 6 metriä syvä. Ja 3-kerroksinen betonitalo tuhoutuu täysin, jos se osuu siihen. Kyllä. Ukrainan viranomaisten mukaan siinä iskussa sai surmansa 61 ihmistä ja 160 haavoittui. Katsotaan. Meillä on tässä kuva yhdestä hautajaisista. Erittäin vähän on kuvamateriaaleja siitä iskusta noin muuten saatavilla. Tämän ohjusiskun jälkeen moni vierastaistelija jätti Ukrainan. Sinä kuitenkaan et. Mikä sai sinut jäämään? Joo, monet jätti sen kaoottisen tilanteen takia, koska se meidän johto ei ollut oikein organisoinut sitä kunnolla. Ja sitten tietenkin toi isku, joka oli hyvin raju. Mä totesin, että jos ei odottanut sitä, että vihollinen ampuu takaisin, niin sitten on vähän väärässä paikassa. Kyllä. Ja jatkettiin. Olet Suomen puolustusvoimain KRH-mies ja reservin luutnantti. Toimit siellä Ukrainassa joukkueen johtajana. Minkälaisia ja minkä taustaisia sotilaita sun joukkueeseen kuului? Meitä oli joka paikasta maailmaa käytännössä ja yhteiskunnan kaikista eri luokista. Et meillä oli pitkäaikaistyöttömiä, käytännössä henkisesti sairaita itsemurhan partaalla olevia niin kuin pohjalla, ja sitten ylimmät oli psykiatreja, lentäjää oli alussa ja juristeja, hyvin niin kuin koko yhteiskunnan kirjo käytännössä. Ja meitä yhdisti se, että kaikki uskoo siihen, mitä me tehdään. Maailmasta niin suurin osa oli eurooppalaisia, aika paljon amerikkalaisia, kanadalaisia. Ja sitten näitä eksoottisimpia oli just Kolumbia, Kazakstan, Etelä-Korea, Japani, jotain yksittäisiä näin. Maaliskuussa kaikki Ukrainan rintamalohkot olivat varmasti niin sanotusti pahoja paikkoja. Sinut lähetettiin Koillis-Ukrainaan. Miksi juuri sinne? No, itse asiassa mä tulin etulinjaan vasta huhtikuussa, mutta meitä kyllä pommitettiin jokaisessa tukikohdassa, missä mä olin, niin meitä ammuttiin ohjuksilla tai droneilla tai raskaalla tykistöllä. Ja olihan se pelottava alussa. Et silloin kun me tultiin rintamalle, niin tilanne oli just kääntymässä, että me oltiin hyökkäämässä Harkovan seudulla ja puskemassa vihollisen asemia taaksepäin niin, että he ei pysty ampumaan Harkovaan tykistöllä. Niin, tässä kartassa näkyy tuo Harkovan alue sekä sen pääkaupunki Harkova tuolla vasemmalla, miljoonakaupunki, Ukrainan toiseksi suurin kaupunki. Venäjän joukot etenivät kaupungin tasalle pian sodan alussa, mutta eivät pystyneet valtaamaan sitä, eivätkä edes puolta tuosta Harkovan valtavan suuresta oblastista. Siitä pitivät huolen Ukrainan armeijan urhoolliset taistelijat, joista yksi oli Ralf Sirén. Ralf, minkälainen oli se sodan todellisuus, joka iski tajuntaasi, kun pääsit tuonne etulinjaan? No, erityisesti alussa oli semmoinen pieni pelko, joka koko ajan kasvoi, mitä lähemmäs etulinjaa tulee, koska ei osannut ihan odottaa, että mitä siellä tapahtuu ja miten kyvykäs vihollinen on. Ja sitten henkilökohtaisesti mulla oli joukkueenjohtajana iso pelko siitä, että Ukrainan puoli ei ollut yhtä hyvin organisoitunut kuin mitä mä olisin Suomen armeijassa esimerkiksi odottanut, että käskyistä ja käskyrungoista ja tehtävänannosta niin puuttu isoja relevantteja osia, mitä Suomella tehdään ja mitä NATO-standardien mukaan tehdään. Niin oli pelottavaa. Ja sitten just erityisesti se epätietoisuus, kun sinut käsketään johonkin. Alussa mä katsoin karttaa, niin näytti siltä, että meillä on iso mottivaara, että venäläiset etenee meidän molemmilla sivustoilla ja me mennään sinne ihan kärkeen. Niin sekin oli stressaavaa, mutta sitten me saatiin puskettua ne takaisin. Vuoden aikana on puhuttu paljon Venäjän asevoimien silkasta ammattitaidottomuudesta tai huonosta moraalista. Sinulla on ensikäden tietoa. Mikä on sun käsitys vihollisen kyvykkyydestä? No,
länsimaisessa mediassa niin yleensä näytetään Ukrainan parhaimpia puolia ja Venäjän huonoimpia puolia. Todellisuus on jotain siitä välistä. Ja Ukrainan armeija tosiaan on kasvanut jostain 200 000 miljoonaa mieheä, ja suurin osa niistä ei ole koulutettuja. Et se on aika saman tasosta molemmin puolin, mutta Ukrainalla on se iso etulyöntiasema, että heillä on taistelutahtoa aivan eri tavalla kuin venäläisillä. Ja en lähtisi vähättelemään Venäjän voimaa, että sillä ei ole väliä, kuka sen tykistä granaatin ampuu. Jos se osuu kohdalle, niin se on siinä. Kyllä. Kuinka paljon sä voit kertoa, minkälaista toimintaa sinä johdit yksikössäsi? Joo. No, ensimmäiset tehtävät oli ottaa pari kylää. Ukrainalaiset suoritti suurimman osan itse taistelusta, että me lähinnä suojattiin niitä ja sivustoja ja tyhjennettiin rakennuksia. Sitten myöhemmässä vaiheessa, kun se sota rupesi siirtymään asemasotaan, niin meillä oli sellainen joki siinä, jota me puolustettiin. Meillä oli 10 kilsan kaista, niin sitten me perustettiin tiedustelupaikkoja jatkuvasti ja siirreltiin niitä. Ja yritettiin paikantaa vihollisen toimintaa ja tilattiin epäsuoraa tulta niihin, ja sitten oli aina välillä tulitaisteluja. Ja sitten siellä oli semmoinen Stary Saltiv-kylä meidän pohjoispuolella, jossa oli vähän enemmän taistelua jatkuvasti ja tarkkaampuja-tehtäviä ja evakuointisuunnitelmia, joukkojen liikkeiden suunnitelmia. Ja sitten kun toi oli vapaaehtoispataljoona, niin meille tuli koko ajan uusia vapaaehtoisia ja lähti vanhoja. Ja heidän kouluttaminen ja sen toimintakyvyn saavuttaminen. Et se oli itse asiassa tosi iso vaikeus, koska Suomessa, jos tulee reserviläinen sun joukkoeseen, niin hän tietää kaikki perusasiat. Se on oikeasti Suomen vahvuus ja sitten pystyy keskittyä siihen itse toimintaan. Mutta tuolla kun oli vapaaehtoisia joka paikasta maailmaa eri sotilaskoulutuksilla, että jotkut oli ollut useissa sodissa aiemmin ja toisilla oli hyvin vähäistä sotilaskoulutusta. Ja kaikilla mailla on eri doktriinit, niin se oli haasteellista. Sota vaatii veronsa haavoittuneina ja vainajina. Osa heistä on ollut sinun tovereitasi. Kuinka kaltaisesi normaali ja sivistynyt suomalainen nuori mies sopeutui tuommoiseen sodan armottomaan koodistoon? Suurin osa sopeutuu siihen yllättävän hyvin. Et siinä ihmisellä on tämmöinen ominaisuus, että me pystytään sopeutumaan melkein mihin tilanteisiin tahansa, vaikka ne olisi kuinka kauheita. Et siinä jotenkin tunteet jää syrjään ja niitä ei mieti samalla tavalla. Ja se sitten on ongelmallista, kun tulee takaisin rintamalta omaan maahan ja siviilielämään. Ja sitten ne ongelmat ja tunteet, mitä ei ole siellä sodassa käsitellyt, rupeaa tulemaan nousemaan taas. Sodan laki on tapa tai tule tapetuksi. Tapoitko sinä vihollisia? No, mä vastaisin tähän niin, että jos Venäjällä on vaikka 100 000 kaatunutta nykyaikaisessa sodankäynnissä, niin 90% tappioista tulee räjähdyksistä. Elokuvissa aina ammutaan, mutta se ei pidä paikkaansa. Ne tulee räjähdyksistä 90%. Eli noin 10 000 venäläistä on ammuttu, tai suunnilleen. Ja Ukrainalla on 1 miljoona sotilasta, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että 1% tai vielä vähemmän on oikeasti tappanut jonkun. Henkilökohtaisesti en usko, että mä ammuin ketään rynnäkkökiväärillä. En nähnyt, että olisin osunut kehenkään ja etäisyydet oli pitkät. Mutta sitten epäsuoralla tulella todennäköisesti tuhottiin jonkun verran vihollista. Se tarkoitat niin kuin sinun koordinaattiin sen perusteella? Joo, että mun joukkojen tiedustelutoiminnan ja oman havainnon perusteella, niin että aika usein oli kiikarit kädessä ja sitten meillä oli myös pieni kaupallinen drone ja sitten sen avulla paikannettiin vihollista. Ja se, miten vihollinen löytyi, oli yleensä
suojaamattomat ajoneuvot tai sitten sotkuiset asemat. Eli maastouttaminen on hyvin tärkeää. Kyllä. Joukkuejohtajana sinulla oli oman jaksamisesi lisäksi sinun oli siis huolehdittava myös alaisistasi. Sodan rasitukset ja kauhut ovat varmasti joillekin ylivoimaisia kestää. Kuinka sinä toimit esimiehenä tällaisessa tilanteessa? Toi oli kyllä tosi mielenkiintoista ja opettavaista. Mä siis joudun potkimaan pois 10-15 henkilöä sieltä, koska he oli vaaraksi itselleen tai muille. Jotkut tuli suoraan mulle puhumaan, että hei pomo, että mä en pysty tähän, että joka kerta kun räjähtää epäsuora tuli, niin jäätyy. Ja sitten oli semmoisia, jotka oli 18-vuotiaita ja jotka ihan selvästi ei ymmärtänyt, mihin ne on menossa. Niin ne mä lähetin jo kotiin ennen edes eturintamaa. Ja sitten toinen, mikä tuli, että vaikka olisi kuinka kova jätkä, niin mitä kauemmin siellä on, sitä todennäköisempää on, että murtuu. Että jokaisella on joku murtumiskohta ja se riippuu ihan siitä, millaisiin tilanteisiin joutuu. Meillä oli paikallinen komppanian päällikkö ollut sodassa monta vuotta, siis Donbasissa, ja se murtui ihan täysin. Ja mua seurannut joukkuejohtaja sen jälkeen, kun mä lähdin Suomeen, niin, joka otti mun joukkoja, niin hän ampui useita vihollisia siinä Harkovan vastahyökkäyksessä, mutta sitten hänkin niin kuin henkisesti murtui ja lähti kotiin. Sä olit taistellut yli 3 kuukautta, kun sairastuit infektioon ja kärsit pitkällisestä kuumeilusta. Sen jälkeen teit päätöksen palata Suomeen. Kuinka vaikea tai helppo tuo päätös oli? No, se oli yllättävän helppo. Mä olin ollut 4 kuukautta siellä. Sitten heinäkuun alussa niin mut otettiin sairaalaan, ambulanssilla vietiin sairaalasta sairaalaan. Että se oli aika lähellä. Ja mä olin sitten siellä, lääkärit ei puhunut englantia ja en mä ymmärtänyt, mitä siellä tapahtuu. Google Translateilla yritin kääntää ja sitten venäläisethän pommittiin Harkovaa jatkuvasti. Et välillä meillä sairaalassa vilkku valot katossa ja ikkunat tärisi tai hajos kun tuli raskasta tykistöä lähistölle. Ja mä olin siellä ylimmässä kerroksessa, niin mä ajattelin, että mä taidan lähteä kotiin. Kuinka omaisisi ottivat sinut vastaan sitten, kun tulit kotiin? No ne oli todella iloisia. Että äiti sanoi, että elämän paras päivä. Mä ehdin olla Hollannissa ennen edes vuorokautta, ennen kuin melkein koko perhe oli lentänyt sinne ja tuli morjestamaan. Tuliko sodasta sitten takaisin sama Ralf Sirén, joka sinne lähti? Ei kukaan tule sieltä takaisin samanlaisena. Että me ollaan suomalaisten kanssa kokoonnuttu jonkun verran ja käytännössä kaikilla on jotain posttraumaattisia oireita, joillain enemmän, joillain vähemmän. Tiedätkö, mitä kuuluu sille joukkueelle, josta lähdit kesällä 2022? No itse asiassa kohtalaisen huonoa. Et silloin kun mä lähdin sieltä, niin meillä oli noin 20% tappioita, kuolleet ja haavoittuneet, eli heinäkuuhun mennessä. Ja Harkovan vastahyökkäyksessä tuli aika paljon lisää, melkein puolet joukkoesta. Ja lähemmäs 50% siis paperivahvuudesta. Et sinnehän on tullut ihmisiä ja lähtenyt ihmisiä sen vuoden aikana, että se ei ollut sama porukka. Mutta jos katsotaan paperilla, niin lähemmäs 50% on meidän tappiot. Ja osa on haavoittunut lievemmin ja sitten palannut rinkiin ja myös suomalaisia, jotka on haavoittunut ja tällä hetkelläkin on toipumassa, niin on lähtenyt takaisin. Kyllä. Oletko sinä lähdössä jonakin päivänä takaisin Ukrainan rintamalle? En usko. Se on mun osalta nähty ja mä uskon henkilökohtaisesti, että suuremman hyödyn saa, jos lähtee kouluttamaan ukrainalaisia. Koulutusta siellä kaivataan. Mitkä on sinun terveisesi niille suomalaisille tai muillekin henkilöille, jotka harkitsevat lähtöä vierastaistelijaksi Ukrainaan? No, niin kuin mä oon aikaisemmin sanonut, niin se kyllä kannattaa harkita tarkkaan, että tietää mihin on lähtemässä.
Viimeinen kysymys. Sä asut tätä nykyään Suomessa, jatkat työuraasi. Kuinka tiiviisti seuraat Ukrainan puolustustaistelua? Kyllä mä viikoittain seuraan ja meillä on suomalaisten kesken chat-ryhmä, jossa me jaetaan tietoa aina kun jollekin on tapahtunut jotain tai joku on ollut taistelussa, mutta muuten niin noin kerran tai 2 viikossa iso kuvaa seuraan, että jos mä seuraan päivittäin, niin sitten ei oikein pysty palautumaan normaaliin elämään ja liian kiinni siihen. Kyllä. Aika yleensä rientää silloin, kun keskustelu on parhaimmillaan, niin nytkin. Kiitos Ralf Sirén erittäin valaisevista kommenteistasi. Kaikkea hyvää sinulle. Kiitos paljon.